mielen painuin hetki urallani on kova kultamitalitaistelu 200 metrillä Belgian Antwerpenissa Euroopan kesäkisoissa 2014, jossa voitin maltalaisen muutamaan sadasosa. Minun treeni koostuu voimaharjoittelusta salilla, erilaisista lajiharjoituksista noin 4-5 kertaa viikossa, välissä kehonhuolto eli äiti hieroo ja akupunktiossa käyn Aki Raitalalla ennen kisoja. Vapaa-aikaani käyn ratsastamassa, uimassa ja ystävien kanssa elokuvissa tai ulkoilmassa. Kilpailu-urheilu on maailmalla antoisaa, näkee uusia paikkoja, saa uusia ystäviä, joskus myös raskasta, jos aikataulu on kovin tiukka. Urheilu on tuonut paljon uusia ystäviä auttamassa työssä ja jaksamiseen. Urheilua haluan jatkaa koko elämäni, vaikka en enää aktiivisesti kilpailisikaan.